Ja sehän tekee sijoittamisesta aika kinkkistä, että ihminen on aika kova ankkuroitumaan. Kahneman ja Tversky, jotka oli näitä käyttäytymistieteilijä nobelisteja muistaakseni, niin ne muun muassa teki testejä, jossa heitetään, eka vedetään rullasta joku luku, sieltä tulee joku satunnaisluku vaikka 87. Ja sitten sen jälkeen teiltä kysytään joku kysymys, mihin todennäköisesti kukaan ei tiedä tarkkaan vastausta, että kuinka monta eri valtiota on Afrikassa. Harva tietää siihen vastaukseen oikeasti, niin sitten kun ihminen lähtee arvioimaan, hänen vastaus korreloi hyvin vahvasti sen luvun kanssa, joka on tullut täysin satunnaisgeneraattorin rullasta. Okay.